No niin, tänään me ollaan koko Kärkkäisellä piilosta näiden henkilöiden kanssa. Kyllä. No niin, ja tää on meidän ensimmäinen YouTube-video. Ja mä nyt lasken minuutin, jos ne menee piiloon. Kuulkainen, sinä sitten sano meidän nimiä. Joo, en sano. Niin, no niin, nyt mä alan laskemaan. Okei, juokse Mikko! Ja sillä aikaa, kato kun mä lasken täällä minuuttiin, niin tilaa meidän kanava. Se on todella ilmasta. Se on ilmasta. Tykätkää myös, koska sekin on ilmaista. Ja niin, kommentoikaa ja kertokaa, että oliko hyvä video, koska tää on meidän ensimmäinen YouTube-video. Joten mäpä jatkan laskemista. Oikeesti aivon selkää. No niin. Haluan lähdetään poissa täältä. Niin, lähdetään nytten etsiin niitä. No niin. No niin. Tsekataan nopeaa. Joo, siellä. Aika suosittu paikka. Ja siellä on hyviä piilopaikkoja ainakin. Niin joku voi olla siellä. No niin, let's go. Nyt päästiin tänne. Mitä täällä on oikein? Missä? Hetkonen. Kuulin ääni. Missäs ne voisi olla? Ehkä täällä voi olla. Missäs ne voisi olla? Ei ole missään täällä. Voi vitsi. No, pitää jatkaa tästä. Se saattaa olla täällä ehkä, koska tää on aika epäsuosittu paikka ja ne ehkä luulee, että joo, ei kukaan tuu tänne. Ja siinähän ne on. No niin, mihin ne nytten katos yhtäkkiä? Mennään vähän eri reittejä. Tässä kohtaa näin Mikon, mutta vahingossa en kuvannut sitä, joka on tosi harmillista. Missä? Etitäänpäs nyt.
Ja... Tänne! En pystynyt juosta täysiä, koska täällä ei saisi juosta. Ja koska me ollaan pahoja, niin me juostaan. Ja koska en tahtonut porttikieltoa, täällä oli hyvin monta ihmistä katsomassa, joten ne olisi voinut ihan hyvin kertoa, että tuo juoksee, antakaa porttikiellot. Tässä näin Mikon myös ja Mikaelin, mutta jonkin takia mun puhelin oli niin huono, että se ei kuvannut sitä, joten tässä on klippiä, kun mä vaan juoksen randomisti jossain. Jumaliste, missä ne on? Ei oo siellä. Jäi. Hei, Mikael. Mikael. Yes,